No niin, ja tervetuloa tänne aikuisten miesten yhdistetyn loppukisaan. Tässä jäljellä nämä Kikkelin edustajille, Kiimingin keskikehon lisääjien Jurpo von Ludwig. Näyttää siellä valmistautuvan laskunsa ja lähtee kohta liikkeelle. Lähtee liikkeelle ja tekee siitä maalin, mikä alastulo. Hidastettuna vielä tossa vähän jysähtää varmaan Berberiinkin vähän, mutta ei haittaa. Näyttävä alastulo. Jäljellä on enää hiihto-osuus, joten siihen lähtee todella hyvistä asemista. Osanottajia ei liene kovin monta muuta, mutta sieltä lähtee liikkeelle sitten. Ja näyttää siltä, että on tekniikan kohdillaan ja harjoituksessa on oltu. Kyllä on poika vetriässä kunnossa. Sieltä on tullut jysähtää maaliviivan yli. Ja siinä viimeinen pätkä häämättä ja siinä kosteita tuotteita. Ah, mikä iloinen onne päivää. Ja niin kuin hidastuksesta näkyy, niin kyllä on vetriässä kunnossa poika. Kyllä on reeneissä oltu. Jumilation, siinä on lihas, joka puhuu.